All right. Jees, hyvää huomenta minun puolesta Some Camp. Mä oon tosiaan Kerttulan Tero Jyväskylän yliopistosta. Tällä hetkellä projektitutkijana töissä. Teen Transmedia Literacy-nimisessä hankkeessa. Tehdään yläaste lukionuorten kanssa, tutkitaan sitä, että miten nuoret käyttää mediaa eri tavoin ja yhdistelee eri mediakäyttötapoja. Mutta tänään mä puhun mun tutkimusaiheesta, eli teen samalla myös väitöstutkimusta. Eli Let's Play-videoista sekä ylipäätään sitä verkon videokulttuurista, pelivideokulttuurista. Puhutaan siitä enemmän. Katsotaan, toimiiko tämä tekniikka nyt yhtään paremmin tänään. Ei ainakaan tästä vielä. Joudutaan menemään tätä kautta. Noin. Mä ajattelin, että lämpätään vähän ensin aihetta. Katsotaan pari juttua tuosta. Muutaman mainoksen jälkeen. Jes. Tää ei muuten tuu tonne ruudulle nyt. Elikkä tää ilmeisesti tulee jonnekin muualle kuin minne pitäisi tulla. Yhä edelleen. Ääni vaan kuva. Elikkä nyt tässä saa kuva näkymään taas tonne puolelle. Katsotaas. Elikkä tuolta. Joo, jostain syystä halusi näköjään laittaa eri asetuksen tonne. Joo. Sitten kun me löydetään se vielä tätä. Jes. Katsotaas, lähtisikö tää nyt. Mahtavaa. Jes. Eli tämä on terveiset vuodelta 1990. Tämä on pojan isän aikanaan VHS-videokameralle kuvaamaa materiaalia pojan pelaamisesta. Se mitä tässä videolla ei nähdä tällä kertaa on tietenkin se isä.
joka hyvin suurella todennäköisyydellä on ollut videopeliharrastaja, koska muuten 4-vuotiaalla pojalla tuskin olisi luottomasta määrää pelejä, ja toisekseen, miksi päästä olisi muuten kuvattu. Eli isä on myös pitänyt pelejä tärkeänä, koska no, 90-luvun taitteessa videokamerat oli vielä vähän harvinaisempia, aika kalliita, tallennettiin suoraan VHS, ei voitu editoida, joten sen piti olla jotain merkittävää, mitä kuvattiin, ja nyt pojan videopeliharrastus oli merkittävää. No, kelle kaikille tämä näytettiin? Luultavasti sukulaisille, voidaan arvailla vaan. Ehkä se haluttiin tallentaa johonkin perheen omaan kansioon, muistoja tehdä siitä. Mutta hypätään ajassa 25 vuotta eteenpäin. Joko nyt tulee kerralla? Jes, loistavaa. No niin. Yes. Eli mistä tässä on sitten taas puolestaan kysymys, niin tässä on menossa virtuaalinen poliisi- ja rosvot-leikki Minecraft-ympäristössä, joka on samalla myös nauhoitettu YouTubeen. Okei, tälläkään kertaa me ei nähdä ihan kaikkia, tai neljättä seinää täällä, mutta nyt siellä ei ole pelkkää isää kuvaamassa. Nyt siellä on käynyt vähän reilu 600 000 katsojaa ihmettelemässä tätä kyseistä poliisi- ja rosvot-leikkiä. Eli jonkun verran on tultu parissakymmenessä vuodessa eteenpäin siitä, kuinka paljon nämä pelivideot kiinnostaa. Jes. Elikäs. Nyt tämä ei muuten näy taaskaan oikein. Voi herran jumala, että vehkeiden kanssa. Joo, tämä on nyt oikein. Mahtavaa. Tekniikka, mä rakastan sua. Jes. Elikkä, videoiden pelaamisen katsominen tosiaan niin kasvoi tavara räjähdysmäisesti. Nyt sitten sen jälkeen, kun YouTube lanseerattiin 2008-2009 suurin piirtein, tai on saavuttanut nykyisen suosionsa, niin pelivideoiden määrä on tällä hetkellä noin karkeasti arvioituna suurin, mitä YouTubesta löytyy yhteensä videot laskettuna. Ja PewDiePie, monelle teistä luultavasti tuttu hahmo, 44 miljoonaa tilaajaa PewDiePien kanavalla, mikä on tällä hetkellä enemmän kuin Justin Bieberillä, mikä on tällä hetkellä enemmän kuin Madonnalla, mikä on tällä hetkellä enemmän kuin Miley Cyrusella, Elviksellä, hyvin monella muulla populaarikulttuuri isolla hahmolla. Onkohan enää kärjessä, en muista, mutta top 5 löytyy edelleen tilaajamääränä PewDiePie vielä tänäkin päivänä. Ja nyt omien duunien ohessa on selvinnyt tämmöinen mielenkiintoinen asia, että pelivideota katsoo myös ne nuoret ja myös aikuiset, jotka ei itse pelaa. Eli kun kysytään koululuokilta esimerkiksi, että kuinka moni poika tyttö pelaa, no yleisilmiö on tietysti ollut se, että pojat nostaa kädet, pojat pelaa ja tytöt ei nosta käsiä. Sitten mä heitän sieltä, että no kuinka moni katsoo pelivideoita. Vieläkään ei nouse käsiä. Sitten mä heitän sinne, että kuinka moni katsoo lakkoa. Kaikki kädet nousee. Eli ehkä se ymmärrys siitä, mikä on pelivideo, ei myöskään niin kuin eroa siitä, minkälainen on joku muunlainen video. Eli monihan tekee myös ihan vlogia ja muunlaisia videoita ja pelivideoita siinä ohessa, mutta näitä pelivideoita katsoo oikeastaan tällä hetkellä aivan kaikki.
Ja ihan syyttä, vuoden 2014 tilaston mukaan joka minuutti YouTubeen tulee 300 tuntia uutta videomateriaalia. Ja tästä on 2 vuotta menty eteenpäin, niin luultavasti se matsku on aika paljon enemmän nykyään. Ja se, mistä tässä puhutaan nykytutkimuksen puolella, niin puhutaan Henry Jenkinsin Convergence Culture, joka on nyt aika isosti esillä ollut viime vuosina YouTube-tutkimuksessa. Ja tällä konvergenssillä tarkoittaa sitä, että eri mediamuodot lähenee toisiaan. Eli puhutaan musiikista, elokuvista, peleistä, kirjallisuudesta, jota kaikkia lyödään yhteen kasaan. Tehdään yhtenäisiä tuotteita monesta eri mediakulttuurin näkökulmasta. Ja tämä on YouTuben mahdollistamaan hyvin pitkälle, koska esimerkiksi peliaiheisia musiikkivideoitahan on paljon. Okei, mistä tähän pisteeseen on päädytty? Katsotaan muutama esimerkki historian puolelta. Elikkä Kotakussa taannoin käytiin pientä keskustelua siitä, mistä Let's Play-videot saa aikanaan alkunsa. Ja sieltä tuli muutamia noita vanhoja VHS-videoita, mitä ihmiset oli upannut YouTubeen, niitä tuli esille sieltä. Mutta ihmiset halusivat myöskin samalla nostaa esille omaa harrastuneisuuttaan silloin 80-90-lukujen aikana. Tässä on vähän myöhemmältä ajalta erään käyttäjän esimerkki. Otti valokuvan omista VHS-videoistaan, mitä oli nauhoittanut silloin, kun oli itse pelannut. Pelithän on tässä vähän uudempia, että siellä on Destruction Derby 2, Pandemonium, jota on 90-luvun puolenvälin jälkistä aikaa. Mutta ne on siellä nätisti samassa lejässä kuin esimerkiksi leffat. Eli samoilla VHS-videoilla siellä on elokuvia, mutta siellä on myöskin nauhoitettua pelaamista 90-luvun puolesta välistä. Ja mä muistan itse, mä oon tehnyt tätä samaa 90-luvun alkupuolella. Eli kiinnitettiin pelikonsoli jollain ihme velhovirityksellä videonauhuriin ja nauhoitettiin. Ja näitä virityksiä tehtiin paljon, niin kuin se onnistui, mutta se kuitenkin lopulta onnistui. Mutta vanhin esimerkki tuolta pelijournalismin puolelta, mitä mä oon löytänyt tähän asti, löytyy vuodelta 1980. Eli peliarvosteluthan on käyttänyt tämmöistä tietynlaista kerronnallistamista ja tarinallistamista materiaalina jo ihan alkuajasta lähtien. Tuossa on Wizard's Castlen arviosta pieni pala vuodelta 1980, ihan ensimmäisestä Computer and Video Games-lehden numerosta. Olisin ottanut skannin siitä, mutta valitettavasti PowerPointti ei ollut mun kanssa asiasta yhtä mieltä, joten tuossa on pelkkä sitaatti. Mutta tämä on myös tämmöistä pientä esimerkkiä siitä, mihin tuossa kohtapuoliin mennään. Eli kirjoittaja käytännössä kerronnallistaa sitä, mitä siellä pelissä on tapahtunut ja puhuu omasta näkökulmastaan asiasta. Ja Ysärillä pelanneet ja Pelit-lehteä lukeneet saattaakin muistaa nämä. Eli Pelit-lehdessä oli parikin tämmöistä juttua, jossa Steel Panthersia pelasi toimittajat Niko Nirvi ja Kai Laakson ja teki tämmöisen artikkelin, sarjan näistä ja artikkelin, missä ne kuvaili tämmöisiä sotatapahtumina, Steel Panthers-pelin tapahtumia, kun vastakkain pelasivat. Ja siinä vuorotteli vähän se, että siinä kerronnallistettiin sitä, tehtiin semmoinen tarina siitä sodasta, mikä siellä käytiin, ja samalla toisaalta taas sitten puhuttiin enemmän sitä pelistä. Eli tuolla näkyy, mustalla näkyy yleensä noi kerronnallistetut, vihreällä on kommentit, ja sitten punaisella on taas seuraavat kommentit siellä. Tämä on vuodelta 95. Mutta näitä teki muutkin kuin toimittajat näihin lehtiin. Myös vuodelta 95 Laser Suit Larry 6, läpipeluohje, joka on tehty tämmöiseen novellimuotoon. Ja tämä on myös harrastajien kirjoittama. Eli siinä, missä suuri osa läpipeluohjeista hyvin itsestäänselvästi vain kertoi, miten se peli pelataan läpi, niin jotkut peliharrastajat otti tämmöisen vähän erilaisen näkökulman tähän asiaan ja lähti tekemään tästä novellimuotoista juttua siitä. Yes. Okei. Mun oma väitöstutkimus ja oma tutkimusaihe koskee nimenomaan Let's Playtä, eli tästä on luvassa nyt paljon asiaa sitten, pahoittelen, koska tämä on se aihealue, mihin mä oon kaikkein eniten perehtynyt. Mutta Let's Play tällä hetkellä tosiaan suosituin peliaiheisten videoiden genre, johtuen PewDiePiesta, johtuen Lakosta, johtuen monesta muusta, mutta nämä on niitä suosituimpia videoita, missä katsotaan, kun joku pelaa peliä ja kertoo sitä pelitarinaa siinä samalla. Yleensä nauhoitettu ja kerronnallistettu. Ja kerronnallistamisella tarkoitan nimenomaan sitä, että siinä tehdään tarinaa samalla, kun pelataan. Selitän tuossa kohtapuoliin lisää, mitä mä tällä tarkoitan. Ja yleensä kerrotaan siis tarina pelikokemuksesta pelin oman tarinan sijaan. Eli peli on Let's Playissä vain ainoastaan väline. Todellisessa pääroolissa on se pelaaja tai ne pelaajat,
jotka kertoo sen tarinan siitä, miten ne sitä peliä pelaa. Eli se pelin oma tarina itse asiassa jää yleensä aika paljon taustalle näissä, kun se pelaaja kertoo itse sitä omaa tarinansa siitä, miten se on pelannut sitä peliä. Ja näihin liittyy yleensä aika paljon myöskin sen pelaajan omaa reflektiota. Eli mikä sen pelaajan suhde on tähän peliin, kuinka paljon on pelannut, minkälaisia juttuja se on sen pelin parissa kokenut. Ja samalla sitä tehdään semmoinen draaman kaari tarina siitä, miten se peli pelataan, joko alusta loppuun tai sitä väliltä. Ja useimmitenhän nämä on yhden pelaajan kertomuksia, mutta toisinaan näitä kertoja voi olla useita. Ja tähänkin mennään kohta enemmän tähän useampaan kertojaan, koska tähän ei ole tämä Let's Play nykyään kauhean yksilitteinen käsite. Minkälaisia kertomuksia kerrotaan ja miksi, mutta tosiaan niin siellä voi olla kertojina useampia tyyppejä samaan aikaan aina. Ja tosiaan, niin kuin tuossa mainitsin, niin virallisesti on syntynyt 2006. Mutta tästä on nyt käyty vähän kiistaa, koska Japanissa muun muassa tämmöinen kaveri kuin Shinji Arino, se on tämmöinen oma ohjelma, Game Center CX, joka voidaan nähdä Let's Playn alkulaukauksena vuodelta 2003 jo. Ohjelma pyörii edelleen Japanissa. Mutta tämä nyt on virallinen totuus, koska tämä on Something Awfulin foorumilta lähtenyt, niin Something Awfulin kaverit pääsee sitten kirjoittamaan historiaa. Ja tosiaan aina ei ole videomuotoisia, eli nämä on lähtenyt kirjoitetuina foorumipostauksina, joina Let's Play elää edelleen aika voimakkaasti. Ja tässä on aika tämmöinen perinteinen hyvä esimerkki siitä. Tämä on Pelitin foorumeilta Let's Play Fallout 2, pari esimerkkiä siitä, minkälainen voi olla kirjoitettu Let's Play. Eli tässä tapauksessa kirjoittaja on luonut tämmöisen hahmon nimeltä Pottu, ja seikkailee Fallout 2 maailmassa. Ja erinäisiä kommelluksia sattuu. Mutta samalla tämä myöskin kertoo sitä hahmostaan aika paljon, eli minkälaisen hahmon se on luonut, sillä hahmolle on annettu luonne, miten se suhtautuu eri asioihin. Se ei välttämättä ole edes dialogin pätkissä, vaan se on ihan sillä pelin ulkopuolella, ihan pelitapahtumissa. Siellä on luotu semmoinen kokonainen oma pelisankarinsa, jota sä et välttämättä pelatessa muuten tiedä, mutta tämä on tämä pelaajan oma maailma, oma mielikuva siitä, minkälainen hahmo tämä Pottu on. Soittaako tämä kelloja? Takarivistä nousee yksi käsi. Eli Punkin Finlandin foorumeilta tuli tämmöinen, sanotaanko mielenkiintoinen Let's Play nimeltä Kunnon vitun sika seikkailee Skyrimissa. Ja tämä on hyvin tämmöinen alatyylinen, suorastaan sadistinen, sarjakuvatyyppinen Let's Play, jossa on luotu hahmo nimeltä Kunnon vitun sika eli KVS. Ja sille myöhemmin sitten tommoinen kaveri nimeltä Kissa äijä. Miksi tämä on esillä täällä, on se, että tästä tuli valtava ilmiö. Tämä lähti Facebookin kautta leviämään kuin kulovalkea, ja tästä kissa-äijästä tuli erittäin suosittu meemi. Ja tämä on erittäin mielenkiintoinen monestakin syystä, muun muassa siksi, että tämä vähän venyttää myöskin Let's Playn käsitettä. Onko tämä fanifiktiota? Onko tämä masinimaa? Onko tämä Let's Play? Mikä tämä on? Mutta tämä on sarjakuva, jossa pelataan Skyrimissa. Ja käytännössä tämä on Let's Play, koska tässä pelataan sen tarinan mukaan. Tässä ei ole ainuttakaan lainia sitä itse pelistä, ei yhtään dialogin pätkää, kaikki on kirjoitettu uusiksi. Kaikki tapahtumat kuitenkin, missä järjestyksessä pelaaja tulee etenee, niin se menee sen Skyrimin periaatteessa pääjuoneen ja sivujuonien mukaisesti. Eli jos on pelannut Skyrimia, sitä pystyy ymmärtämään ne sivujuonet, kaikki sivutehtävät, mitä siellä on ollut, sekä pääjuonitehtävät. Kaikki on edelleen läsnä, vaikka se kaikki on kirjoitettu uusiksi. Mä palaan tähän myöhemmin. No hiljattain toisessa seminaarissa niin erittelin vähän näitä tarinoita, minkälaisia Let's Playerit kertoo. Eli siellä tulee pelaajakertomuksia. Ja nämä on sellaisia, joissa se pelaaja on omana itsenään siellä. Ja se kertoo sitä pelistä, siitä mikä se suhde siihen peliin on, miten sitä pelaa, miksi sitä pelaa. Ja hyvin pitkälle sitä, että minkälainen se peli on, miten se toimii. Ja lopulta vähän kerronnollistaan omia kokemuksiaan siitä. Kokemuksen listaa myös sitä peliä siinä. Ja tässä taas, jos hyppään nopeasti pelijournalismin puolelle, mä aloitin itse pelitoimittajana vuonna 2007 Haparoivin askelin aikanaan, yhä edelleen toimin niissä hommissa. Silloin tämmöinen kokeneempi toimittaja, nykyään kollega,
niin opasti näin, että peliarvostelussa tärkeintä ei ole kertoa se, että mitä se peli sisältää, mitä siinä pelissä on, vaan tärkeintä on arvostelijana kertoa se, miltä sitä peliä tuntui pelata. Ja tässä taas Let's Play hyppää, nämä pelaajakertomukset hyppää vähän meidän journalistien varpaille, koska nämä on hyvinkin kokemuksellisia. Nämä on hyvinkin semmoisia, kaikki ne kiukunpuuskineen, kaikki ne riemunkiljahduksineen muineen, niin pelaajakertomukset on erittäin kokemuksellisia. Ja tästä on itse asiassa jopa kirjoitettu näin, että Let's Playn ansiosta jopa Tetriksessä voi olla tarina. Koska sulla on pelaaja, joka kertoo koko ajan sitä, mitä se tekee siinä pelissä. Jossain vaiheessa saattaa saada tosi monta riviä pois kerralla. Se kiljuu riemusta, hyppii, että jes, mä onnistuin. Jossain vaiheessa peli loppuu, se suuttuu sille pelille. Se on sellainen pienimuotoinen tarina siitä, miten tämä ihminen pelaa Tetristä, mitä tapahtuu yhden Tetris-pelin aikana, siellä missä me ei nähdä sen videolla. Siellä on ihminen siellä takana, siellä neljännen seinän takana, ja sitä me ei nähdä. Toinen on sitten hahmokertomukset. Ja tämä on taas tämä KVS-aluetta, ja myöskin tämä pottu, mitä mä tuossa äsken näytin. Eli luodaan hahmo. Tehdään kokonaan uusi hahmo johonkin peliin, jolla pelataan sitä peliä läpi. Ja tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tämähän ei tarvitse olla roolipeli. Tämä voi olla vaikka tasohyppelypeli. Tämän voi tehdä Super Mario Brosissa, jos haluaa. Voi tehdä hahmokertomuksen. Kirjoittaa Super Marion uudestaan, tehdä tuolle screenshotteina Super Mario Brosin kokonaan uudella hahmolla ja kertoa sen aivan täysin uudestaan koko pelin. Ja se on siitä huolimatta Let's Play. Eli luovuus on vaan rajana näissä. Mihin tahansa peli voi luoda minkä tahansa hahmon käytännössä itse omalla mielikuvituksellaan ja kirjoittaa sen ja videoida myös. Jaha. Ja tuossa oli tätä kerronnallistettuja oppaita, mitä oli vuonna 1995. Näytin esimerkin, mutta mä näytän itse asiassa vielä yhden hieman vanhemman esimerkin. Ja tämä on myös, katsotaan, lähtikö tämä suorilta. Tällä kertaa lähtee. Loistavuutta. Pahoittelen ääniä, syyttäkää 80-lukua. Joo. Kiitos Atari. Otetaan nyt pahantun oikein. Jes, loistavaa. Jep, eli tuo oli vuodelta 1981. Ja jälleen kerran siis VHS-muodossa. Näitä myytiin postimyynnillä tämmöisiä videomuotoisia oppaita peleihin. Ja nyt, jos joku tietää pelihistoriaa ja vähän kuunteli, mitä tuossa sanottiin, niin samalla se on myöskin pientä pelihistoriaa mukana. Eli tuollahan mainittiin sitten heti alussa, että most eagerly awaited video game. Ja ET:llehän tosiaan kävi niin, että peli ei paljon myynyt ja muutama miljoona ET-kasettia haudattiin Nevadan autiomaahan. Eli se oli niinkin odotettu peli lopulta sitten. Mutta tämä on toisaalta hienoa, että YouTuben ansiosta meillä on nämä 80-luvun vanhat mainokset, vanhat tämmöiset oppaat ja kaikki muut täällä mukana, koska nämä on mielenkiintoista historiallista näkökulmaa tuonne eilispäivään.
Mutta sitten, palatakseni Henry Jenkinsiin ja konvergenssiin, niin tyyli on vapaa. Eli peliaiheisia musiikkivideoita on nähty, peliaiheisia runoja on kirjoitettu. Masiinimaa, peliaiheisia elokuvia on tehty. Ihan siis pelit linkittyy hyvin monen nuoren maailmassa nykyään ihan täysin musiikkiin, elokuviin, kirjallisuuteen. Siellä ei tehdä oikeastaan mitään eroa. Tämä on ihan puhtaasti omaan havaintoon perustuva, mitä mä oon tuolla koululuokin sitten pyörinyt. Mutta näin se vaan tuntuu olevan. Se maailma on yhteen, kaikkea voidaan laittaa sekaisin keskenään, kaikkea voidaan yhdistellä. Okei. Hyppään Let's Playstä vähän pois nyt hetkeksi aikaa. Elikkä käyn pari juttua läpi vielä, jotka ei ole ihan mun omaa spesiaalialaani, mutta käyn läpi silti. Elikkä speedrunit. Ja tää on nyt, speedruneja oikeastaan pidetään tämän nykyaikaisen pelivideokulttuurin lähtökohtana. Elikkä speedrunit syntyi silloin, kun internetyhteydet rupesi mahdollistamaan tuommoisten pienten pelivideoiden uppaamisen noin 97, kun pelat rupesi pelaamaan Quakea läpi kilpaa. Ja. No, modeemiaikakaudella totta kai kauhean isoja videoita ei saatu, mutta nykyään tämä on erittäin suuri ja suosittu harrastus. Tuossa on esimerkki kuva, minkälainen on moderni speedrun. Tämä on itse asiassa otos nyt viime huhtikuulta. Tyyppi nimeltä Darp pelasi Super Mario Brosiin, teki uuden maailmanennätyksen 4.57.260, eli hän alle 5 minuuttiin pelasi läpi ensimmäisen Super Mario Brosin. Okei. Katsotaan vähän, mitä täällä tapahtuu. Elikkä nyt on laitettu vähän enemmän tavaraa ruudulle. Täällä on totta kai tyyppi itse koko ajan live-kamerassa. Siellä on aika mielenkiintoisia reaktioita välillä, varsinkin tuon maailmanennätyksen tulemisen jälkeen, kun kaveri pomppaa pystyyn ja melkein rikkoo tuon kameran. Sitten täällä vasemmassa laidassa näkyy väliaikapisteet. Eli nyt huomataan siinä, että kuinka paljon se lopulta paransi sitä maailmanennätystä, ja miten nuo väliaikapisteet on suoritettu. Ja nämä on läsnä nykyään kaikissa speedruneissa oikeastaan. Eli aika tasaista tahtia mentyä sitten tuolla lopussa tuon verran saatu parannettuukin koopassa maailmanennätystä, eli jonkun verran on harjoiteltu. Mutta se, mikä täällä on mielenkiintoisinta, on tämä osio täällä. Eli täällä pyörii koko ajan katsojien kommenttistriimi. Eli siellä porukka kannustaa tätä tyyppiä. Jotkut lahjoittaa jopa rahaa. Täällä tyypillä on semmoinen oma donation-systeemi, jolla se saa lahjoittaa rahaa, ja tämän rahan myötä totta kai sitten niin lähtee yrittämään uudestaan ja uudestaan pelejä, että pystyy tavallaan harrastamaan enemmän speedrunaamista. Tässä kyseisessä videossa kaikkein mielenkiintoisin yksityiskohta on kuitenkin tossa. Eli sillä on sykemittari ollut kytkettynä koko ajan tuohon. se oli alkuvaiheella, muistaakseni tuossa vielä siinä 90 paikkeilla, mutta loppua kohden se vähän sitten nousi. Mutta tämä on ihan normaalia speedrunaamista ja koko ajan keksitään lisää elementtejä, millä saadaan viihdytettyä ihmisiä. Ja vaikka kyseessä on kilpailullinen systeemi, niin silti suosii luovia lähestymistapoja. Eli tapoja pelata peli nopeasti läpihän on monta. Kerää kaikki esineet, älä kerää yhtään mitään, 100%, 0%. Käyttämällä huijauksia ilman huijauksia, käyttämällä oikoreittejä ilman oikoreittejä. Mahdollisuuksia vaikka kuinka paljon. Ja se on ihan vaan luovuudesta kiinni, että millä tavalla sen haluaa pelata nopeasti läpi. Ja kukaan ei voi väittää, että sä olisit väärässä, jos sä pelaat sen omalla tavallasi omilla säännöllisesti nopeasti läpi. Ja yleisön roolina on tässä kannustaa kautta tukea sitä suorittajaa. Tässä tapauksessa itse asiassa puhutaan semmoista kuin RTA, eli Real Time Attack, mikä tuossa Mariossa oli kyseessä. Eli silloin sillä pyörii yleensä noin yleisön kommentit sillä alla. Sitten taas toinen vaihtoehto on Race, joka saattaa olla nauhoitettu ja siinä ei välttämättä sitten ole niitä yleisön kommentteja. Mutta tässä RTAissa, niin tämä on tällä hetkellä kaikkein yleisin speedrun muoto. Ja sieltä yleisö on hyvin vahvassa roolissa mukana, jonkun verran myöskin tukijana ihan rahallisestikin. Sitten mennään vielä vähän kauemmas omasta spessualueesta, mutta mainitsen näitä kuitenkin. Eli ihan e-sportsit, Counter-Strike, League of Legends, Rocket League, urheilupelit, NHL, maailmanmestaruus, meniköhän se Suomeen tänä vuonna, en muista. Mutta Rocket League on nyt tämä viimeisin, joka tulta nousemassa, ja pelaajamäärät kasvaa koko ajan. Mutta tämä oli nyt, mikä mulle itselleni tuli uutena nyt tänä keväänä muutaman koululuokan kanssa, niin
Esportsin suosio on totta kai kasvanut. Siis nyt on telkkarissakin. Yle on näyttänyt Counter-Strike-matseja. Et siis periaatteessa kyseessä alkaa olla todella suosittu. Varsinkin Koreassa, Aasiassa, niin näähän on erittäin suosittuja juttuja. Mutta aloittelevia kilpapelaajia nuorisojoukossa on paljon. Eli tuolta on tullut, ihan haastatteluiden yhteydessä on tullut ilmi, että siellä on kavereita, jotka systemaattisesti treenaa siihen, että ne haluaa ammattimaisiksi Counter-Strike-pelaajiksi tai League of Legends-pelaajiksi. Ja näitä on yllättävän paljon. Mä oon kuitenkin nyt vasta pyörinyt tänä keväänä ollut 4 luokan kanssa tekemisissä, viime syksynä 2 luokan kanssa. Ja sieltä on tullut, joka luokasta on tullut näitä kundeja, jotka treenaa Counter-Strikea. Ja on silleen, että ihailee jotain tiettyjä Counter-Strike-tyyppejä ja haluaa treenata siihen, että ne on oikeasti Counter-Strike-ammattilaisia. Eli se määrä, mikä siellä on. Mä oon tiennyt, että näitä kavereita on, mutta mä en ole tiennyt, että näitä on niin paljon. Ja esportsiin totta kai liittyy sitten myös sosiaalinen puoli. Eli nythän niin kun lähetyksethän on, mitä telkkarissakin pyörii, nämä on koko ajan lähempänä niin kun perinteisiä urheilulähetyksiä. Eli että se oikeastaan niin kun, ne matkitaan suoraan futis-lätkästudioisten studioiden tyyli noissa. Mutta samalla tavalla kuin perinteisiä urheilulähetyksiä, niin e-urheilussakin on kisastudiot. Eli kaverit kerääntyy yhteen paikkaan katsomaan League of Legendsia. Tämä on luultavasti teille monille aika tuttua. Mutta se, että kuinka paljon sitä porukkaa tulee. Esimerkiksi Jyväskylässä on nuorisotiloissa järjestetty näitä e-sports-lähetystiloja. Siellä on kymmeniä nuoria saattaa olla katsoa League of Legends-matseja. Meillä aikanaan Jyväskylässä oli baari nimeltä Lounge, mikä oli keskittynyt pelkästään peleihin. Porukka oli aika nuorta, mikä siellä pyöri vähemmän yllättäen. Ja siellä järjestettiin kanssa Counter-Strike näitä e-sports-iltoja, League of Legendsia. Aina kisastudioita katsottiin, kun korealaiset pelaa League of Legendsia. Ja se baari oli aina ihan täynnä. Eli nämä on suosittuja. No, sitten vielä mennään kauemmas sieltä, mistä mä tiedän yhtään mitään, eli live-striimauksesta. Sen verran tiedän, koska pelitoimittajana toimin, että näitä on hyvin paljon live-striimin avulla. Laitetaan uusista peleistä kuvamatskuun, laitetaan vähän ensimmäisiä fiiliksiä, minkälainen se peli voisi olla. Siellä saattaa olla useampi tyyppi studiossa tekemässä näitä aina. Täälläkin on tehty, mä oon huomannut, että täällä on striimattu menemään. Mutta se, että nyt taas, vaikka tämä on kaukana siitä, mitä mä oon itse tutkinut, niin yllättäen ollaankin aika lähellä sitä, mitä mä oon itse tutkinut. Elikkä periaatteessa monessa live-striimissä tehdään livenä Let's Playtä. Sitä ei vaan nauhoiteta. Eli samalla tavalla, kun Let's Playeri kerronnallistaa sen oman pelikokemuksensa, se kertoo sitä omaa pelaajatarinaansa siinä pelatessaan, niin aika moni live-striimeri tekee samaa. Ja sitten kun se on kaveriporukka vielä, siinä on useampi ukko höröttämässä samaan aikaan siihen mikkiin, pelaamassa, varsinkin monin peleissä, niin siellä tulee, että reaktiot on, niin kuin, ne on moninkertaiset. Ja tarinoiden määrä on moninkertainen, mitä sen peliaikana kerrotaan. Jotkut kertoo enemmän, jotkut vähemmän. Jotkut tykkää olla ihan hiljaa, mutta no, se on niin paljon pelaajasta itsestään kiinni. Sitten tämmöinenkin ilmiö on nostanut päätään internetin nykysuosion myötä, arkipäiväistymisen myötä, eli ihmiset rupeaa olemaan omia pelijournalistejaan. Ja journalistejaan, siis ihmisten kirjoittaa blogeja kaikista mahdollisista aiheista, miksi ei kirjoittaisi peleistä. Joten peliarvosteluita on aika paljon ihan puhtaasti harrastuspohjalta. Mä pidän itse yhtä tämmöistä peliaiheista blogia ihan vaan puhtaasti omaksi huvikseni pystyssä. Ja videoissa näkee paljon näitä. Siellä on ihan arvostelijoita, jotka haluaa tehdä niin sanotusti vakavaa pelivideoa. Eli ei välttämättä haluta hassutella. Halutaan tehdä jotain vakavaa, halutaan kertoa jotain konkreettista, halutaan kertoa mitä tiedetään, halutaan kertoa mitä mieltä ollaan pelistä. Näitä on jonkun verran kanssa jo tullut. Ja ihan niin kuin kriittistä historiatausta, sieltä löytyy myös Let's Playstä. On sieltä löytänyt ihan suoraan niin paljonkin tällaisia tyyppejä, jotka haluaa tehdä tämmöistä niin kuin, ja myös reflektoida historiaa niitä pelejä. Ja kaverit on usein aika nuoria. En voi syyttää heitä, mutta se, että musta on hirveän mielenkiintoista se, että kuinka paljon historiaa tulee näiden kautta esille. Tämä on vähän, no joo, on tosta ehkä vähän. Elikkä suosittavalla tekijöillä tosiaan on tämmöinen aktiivinen yhteys ja fanisivustoja. Mulla on itsellä 10-vuotias tytär, joka seuraa Will Damin videoita. Ja mä jonkun verran hänen kauttaan sitten kävin tutustumassa noihin Will Damin keskustelufoorumeihin. Ja se jäsenmäärä, mikä siellä keskustelee, niin se on itse asiassa moninkertainen siihen nähden, kuinka moni Will Damin videoilla pelaa. Ja siellä on osassa niitä, ne suunnittelee niitä pelejä, ja ne, jotka on siellä pelejä suunnittelemassa, niitä ei ole kauhean montaa.
Eli siellä on muutama semmoinen aktiivinen tyyppi, jotka pyörii siellä. Ja sitten muutamia semmoisia, jotka haluaisi tulla. Ja haluaisi tulla ehkä juurikin tästä syystä. Eli kun se suosio kasvaa, niin fanien määrä rupeaa lisääntyä. Fanit tulee siihen ympärille. Eikä jokainen muistaa varmaan omasta lapsuudesta, minkälaista olisi ollut päästä lähelle jotain omaa fanittamaansa rock-idolia tai jotain telkkaritähteä tai jotain muuta. Nykyään ne tyypit saattaa olla tubettajia. Ja jos sä pääset samalle videolle jonkun tubettajan kanssa, niin se on tosi hienoa. Ja tämä on niin kuin Twitterin kautta, niin muutama tyyppi samalla tavalla kuin joku pääsee jossain MM-kisojen lähetyksessä, pääsee Twitterille johonkin lähetykseen, niin sitten taas jotkut tubettajat tekee näitä, että ne ottaa niitä twiittejä ottaa niihin videoihin, ja se on tosi hienoa, jos twiitti pääsee näihin videoihin mukaan. Jep. Okei. On hölysty paljon, mutta katsotaan vähän, miksi tämä on oikeasti tärkeä juttu. Eli nyt viimeisen oikeastaan 10 vuoden aikana niin tämähän on syntynyt kokonaisen uuden fani- ja harrastuskulttuurin. Eli harrastuskulttuuri on oikeastaan laajentunut senkin takia, että nämä laitteethan on nykyään todella halpoja. Ihan niin kuin 20-30 ei niinkään paljon välttämättä tarvi, niin pääsee tekemään omia videoita ja laittaa YouTubeen. Itse asiassa PC:llä pystyy tekemään ilmaiseksi, jos haluaa ihan vaan ottaa Frapsin jonkun ilmaisen versio ja laittaa siitä. Harrastaminen ei käytännössä maksa mitään muuta kuin sen tietokoneen verran. Jos haluaa sitten laajentaa sitä laitteistoa, niin totta kai se on mahdollista, mutta se ei maksa läheskään yhtä paljon kuin vielä noin 10 vuotta sitten. Mutta sitten, tämä fanitus. Tämä on itse asiassa erittäin mielenkiintoinen pointti, koska nyt on päästy siihen pisteeseen, että ensimmäiset let's playerit, tämmöiset suositummat let's playerit, on saaneet ne omat fanit taakseen. Ja nämä on saanut myös omat imitojansa taakseen. Eli siellä on syntynyt tyylejä, millä tehdään let's playtä, millä tehdään tämmöistä pelikerrontaa. Josta on tullut tyyppejä, jotka oikeasti fanittaa sitä niin paljon, että ne imitoi sitä tyyliä. Ja itse asiassa, jos puhutaan intertekstuaalista, puhutaan vielä Jenkinsin konvergenssista hieman, niin uudet meemit. Koko ajan tulee uusia meemejä, ne tulee Let's Playn pelivideoiden kautta lisää. Ja muuten populaarikulttuuri yhdistäviä juttuja. Eli jatkuvasti mennään sen musiikin puolelle, jatkuvasti mennään elokuviin. Mutta sitten myöskin tavallaan yhdistellään näitä Let's Playtä, eli sieltä saattaa olla sisäisiä viittauksia Let's Playt välillä. Ylipäätään tubekulttuurissa saattaa olla sisäisiä viittauksia tubevideoiden välillä. Eli intertekstuaalisuus ei enää välttämättä ole pelkästään niin kuin mediasta riippuvaista, vaan saattaa olla myös ihan tubevideoiden sisäistä. Mutta sitten, näin tosiaan on välttämättä siis pelifaneja. Eli jonkun verran on myös tämmöisiä, jotka pelaa, tämmöisiä videoita, joissa pelataan, semmoinen tyyppi pelaaja, joka ei koskaan pelannut. Näitäkin on nähnyt. Ja sitten let's playerit, välttämättä ne saattaa pelata jotain tämmöisiä pelejä, joita ei koskaan pelannutkaan. Puhutaan blind let's playista, eli pelataan sokkona jotain peliä. Ja saattaa olla tosi huono. Tämä peli saattaa olla itse asiassa jopa niin kuin tämän yleisön ehdottama peli, että hei, pelaappas tätä peliä, teepäs tästä let's play. Ja sitten tehdään. On otettu haaste vastaan ja se peli on tosi huono. Ja myöskään nämä lukijat, katsojat eivät välttämättä pelaajia. Eli tosiaan siellä saattaa tulla ihan hyvin paljon tyyppejä katsoa vain sitä pelaamista, jotka ei pelaa itse ollenkaan. Mutta tämä on todella yleistä. Ja tosiaan nämä kertomukset elää tällä hetkellä ihan kultakauttaan. Eli näitä tulee, joka päivä tulee lisää. Erilaisia tarinoita, erilaisia tarinamuotoja, minkälaisia kertomuksia peleistä kerrotaan, peleissä kerrotaan, näitä tulee jatkuvasti lisää. Ja itse asiassa mä nyt, niin kuin eilen tuossa vähän juttelinkin, niin mullakin rupeaa olemaan oman tutkimukseni kanssa kiire, koska tämä kulttuuri elää koko ajan. Mun pitäisi saada väikkäri ulos 2 vuoden päästä, mutta siihen mennessä itse asiassa tämä kulttuuri on saattanut kasvaa ja niin kuin se evoluutio on saattanut viedä se jo aivan uusiin mittasuhteisiin, jolloin mä oon auttamattomasti aikaa niin jäljessä jo siinä vaiheessa. Eli tämä vauhti, millä tässä mennään koko ajan, se on todella, todella hurjaa ja sen perässä pysyminen on vaikeaa. Ja sitten vaikka tuossa on näitä historiallisia esimerkkejä noista lehdistä ja muista, niin eihän niitä voi todistaa, mistä ne on ollut. En mä voi sanoa, kuka on lukenut mitäkin. Jonkun verran tyyleissä on samankaltaisuuksia, mutta toisaalta siellä on myöskin sitten toimittajat on imitoinut toisia toimittajia, jotka on taas imitoinut jotain toisia toimittajia, ja sieltä niin kun se ketju on pitkä. Mutta samankaltaisuuksia siellä on. Samankaltaisuuksia siellä on ehdottomasti. Mutta sitten tämä isoin kysymys, mitä tässä on pyöritelty pitkän aikaa. Et vastaako se, että sä oot katsonut pelivideon Let's Playn?
tai Longplayn vaikka. Vastaako se sitä kokemusta, että sä oot itse pelannut sen pelin? Tästä muutama tutkijakin on kiistellyt, muun muassa Miekon Salvo ja sitten James Newman. James Newmanin vastaus oli hyvin tommonen ytimekäs. Niin että se puuttuu se niin sanottu haptinen pinta, eli sä et ole kosketuksessa sen pelin kanssa. Ei se periaatteessa silloin vastaa sitä pelikokemusta. Let's Playn kohdalla mun mielipide tuohon on se, että sä saat erilaisen kokemuksen. Sä saat jonkun toisen ihmisen kokemuksen siitä, minkälaista peliä oli pelata. Jos sä katsot taas Longplayn, niin siinä on taas, no siinä ei mun mielestä mitään pointtia, koska se pilaa sen pelin tarinan yleensä, mutta niin. Siinä jää se pelikokemus pois, sä saat vain ainoastaan sen pelin oman tarinan, jos sä katsot Longplayta. Speedrunia nyt voi katsoa ilman ihan vaikka spoilaantumattakin, ne on yleensä, mä katson itse niitä aika paljon. Jes. Tosiaan muutamia haastatteluita työpajaa on tässä nyt viimeisen vuoden aikana pyörinyt tuolla nuorten kanssa, yläaste lukion nuorten kanssa. Ja 10 vuotta sitten olen tehnyt noita mediakasvatustöitä ala-aste yläaste luokissa. Mutta nyt niin kun just, jos ajatellaan sitä harppausta, mikä siinä 10 vuodessa on tapahtunut viime syksyyn esimerkiksi, niin kaikki tuntee katsoa vähintään yhden tubettajan tuotantoa. Aivan joka ikinen. Se on ihan aivan poikkeuksetta. Mitenkö meillä on aikaa? Joo. Elikkä mä en halua moralisoida mitään, mutta mä haluan, että me katsotaan yhdessä yksi jakso lakkoa. Jos mä saan ton tosta. Saisi tehdäpä niin päin, että mä menen suoraan tonne. Näin. Näköjään on jäänyt linkki puuttumaan sieltä. Sen jälkeen, kun World of Tanks -mainos on mennyt. Yes. Hyvä, hyvin menee. Tasapaino pitää.
sä vittu oot siinä kyydissä. Vitu kaikista fysiikan laista, nyt mennään eteenpäin, kiitos kuski, eteenpäin. Joo. Välinavauksia, veri. Päivän lehti, saisiko olla? Rakaa. Mitä paskaa? Ette muuten tiedä, että Ismalla on karatesta musta vyö, kattakaa sitä. No ei mitään. Mitä tässä tapahtuu? Pian mies näpi tyrtti sitä naista. What the fuck are you doing, man? Niin, lyö sopimisesi. Tämä mun penkki. Food head. Aivan, koska sinulla on jalka päässä. Anna se Isma vilkuilee sun hameolle. Ui, on liikaa vauhtia. Niin. Vaan pikkasen tosta. Oo, älä nyt ajata koko automaattia. Jees. Kiitos lakko. Okei. Syy siihen, minkä takia mä näytin koko jakson, on sinänsä aika ilmeinen. Elikkä katsoitte vähän kielenkäyttöä, katsoitte vähän alkoholiviittauksia, pikkuset loppua, Ismo vähän vilkuilee hameen alle ja muuta. Okei, näitä katsoo 89V, mä en moralisoi, mä katsoin itse varmaan samantyyppisiä videoita kuin mä olen lapsi, tosi eri muodossa. Mutta ongelma näissä on vähän se, että vanhemmat ei välttämättä aina ole samaa mieltä mun kanssa asioista. Elikkä tosiaan noita videoita, siellä on K18 peleissä, skating kikara itse asiassa muistaakseni 15. Nämä on kenen tahansa saatavissa koko ajan. Ja jos ajatellaan sitä, että nyt missä viimeisessä työpajassa, mitä mä vedin, meillä oli 13-14-vuotiaita. Koulun rehtori kielsi meitä näyttämästä heille pelivideota, jossa oli K18-peleistä kuvia, jotka olivat samoja pelejä, mitä nämä nuoret itse pelasivat. Mutta me ei saatu näyttää sitä videoa. Niin se jotenkin tavallaan se, että ihmisten kanssa ei aina... Kaikki ei ole samaa mieltä asioista. Joidenkin mielestä toi saattaa olla hyvinkin loukkaavaa. Ja lakolla on itse asiassa loukkaavampaakin kamaa. Mä aina välillä vähän ihmetellä itsekin. Mutta toinen juttu, mikä tuossa lakossa on mielenkiintoista, on se, mistä mä oon tässä äsken puhunut. Elikkä PewDiePiehan on tehnyt Skate 3:ssa tismalleen samanlaisen videon. Ja nyt siis tarkoitan, että tismalleen. Elikkä siellä on noin kaikki haihyppäykset, kaikki hameelle katsomiset, kaikki noin fysiikkavirheet, kaikki noin muut fysiikkabukit. PewDiePie on tehnyt tismalleen saman videon aikaisemminkin. Ja tämä lakko on imitoinut taas sieltä tämän systeemin. Eli nyt nähdään taas sitten se, että miten tämä imitaatio toimii mihinkin suuntaan. Ja sitten niin kuin huomattiin, niin siellä on aika paljon kulttuurisia viittauksia. Sieltä tulee kung fu fightingia, tulee Mario-efektiä, kun hypätään auton katolta. Eli nyt taas yhdistellään eri juttuja eri paikoista, vaikka pelataan videoa, niin siellä on editoitu kuitenkin aika paljon erilaisia asioita yhteen pakettiin. No, anyway. Tämä on nuorten mielestä ihan hervottoman hauskaa. Ja kun mä oon kysellyt noita aina, että millä perusteella te valitsette niitä tubettajia, joita te katsotte, niin huumori on yleensä ollut se ensimmäinen syy. Eli sen pitää olla hauska. Ja sitten kun mennään vähän vanhempiin, mennään lukioikäisiin, niin sitten se rupeaa se huumori vähän polarisoitumaan, että se ei välttämättä tarvitse ollakaan enää niin hauskaa. Sitten halutaan vähän kuullekin jotain niin kuin informatiivisempaa. Mutta nuoremmissa varsinkin, niin se huumori on hirveän tärkeää. Ja totta kai mitä rankempaa ja röyhkempää ja vanhempia ärsyttävämpää huumoria on aina parempi. Ja nämä tubettajat on tosiaan mennyt telkkarin katselu edelle. Nyt tuossa alkoi tämä Lakko ja Herbalisti TV-ohjelma, Lakon ja Herban boksi. Ja kyselin tuossa justiinsa viikko sitten, että kuinka moni on sitä kattonut. Nada. Ei kiinnosta. Et se on yksi kommentti oli muun muassa tämmöinen, että se tulee semmoiseen aikaan telkkarista, että kun mä voisin katsoa sen tubesta, milloin mä haluan. Niin. Näinhän se menee. Ja se ei vaan jostain syystä kiinnosta, koska sä saat sen saman kaman kuitenkin netistä. Mutta sitten taas toisaalta oma tekeminen, siihen suhtaudutaan vähän nihkeästi. Eli siellä on jonkun verran niin kun on niitä, jotka haluaa tehdä videoita, joilla on semmoista luovaa energiaa näiden tekemiseen, mutta suuri osa kuitenkin on silleen vähän, että ne en mä oikeastaan halua. Mutta sitten ne, jotka haluaa, jotka oikeasti niin kun tykkää tehdä näitä juttuja, niin ne puhuu sitä ammattina. Se on toiveammatti.
He haluaa olla niin kuin lakko, he haluaa tehdä sillä rahaa, he haluaa tehdä työkseen näitä juttuja. Eli kai siitä sitten on tullut. Kyllä mä ymmärrän se, että no, suosittu V-logeri tai Miisas esimerkiksi, niin sehän rahoittaa opintoja muun muassa V-logeilla ja ihan tekee työkseen tätä V-logeja. Että mikäs siinä? Niin se maailma muuttuu, Eskoseni. Mutta ennen muuta, kaiken tuon digitaalisen videosisällön suosio on tällä hetkellä ihan merkittävän suurta. Eli aina kun teini näppäilee tai aikuinen näppäilee puhelinta, niin se on hyvin suuri todennäköisyys jopa, että jos ei se someta, niin se katsoo YouTubesta jotain videoa. Oli se sitten mitä tahansa, oli sitten hauska kissavideo tai pelivideo, oli se mitä tahansa, mutta siis joka tapauksessa niin digitaalinen videosisältö on tällä hetkellä erittäin suosittua. Mutta tosiasia on se, että ne on tehty peleillä muutakin kuin pelattu, jo ihan 80-luvulta lähtien. Eli pelit on ollut harrastamisen kohde. Pelejä on harrastettu, joka tarkoittaa sitä, että sillä on tehty silloin muutakin. Se on, mä oon itse verrannut tämän rullalautailukulttuuriin. Eli skeittarithan, kun ne sai käsinsä videokamerat, niin nehän rupesi ensimmäisenä kuvaamaan sitä omaa skeittaamistaan. Ja tämä skeittivideoskene on nykyään kasvanut ihan valtavan suureksi jopa niin, että se on ihan oleellinen osa skeittivideoskeneja, kun ylipäätään skeittauskeneja. Eli siihen kuuluu se, että niitä omia suorituksia videoidaan. Ja mä näkisin, että pelaaminen ja pelit on mennyt tähän samaan pisteeseen. Eli se oman pelisuorituksen kuvaaminen ja ehkä se jopa kerronnallistaminen on mennyt tähän samaan pisteeseen, että se on osa sitä. Se kuuluu siihen ihan pelaamiseen, pelikulttuuriin hyvin olennaisesti, että sitä peliä, omaa pelaamista kuvataan. Jes. Mä oon varmaan sanonut sanottavani, onko teillä jotain kommentteja ja kysymyksiä, jotain ihan mieleni vastaan. No niin, siinä oli monta liikkuvaa osaa, mutta kaikki pysyy sylissä. Hei, tämä oli tosi mielenkiintoinen ja itse teen lähiverkkoprojektissa, mikä on ikäihmisiä ja teknologiaa liittyvää. Ja mä oon ainakin nähnyt yhden ikäihmisen tekevän Let's Play-videon. Ootko sä törmännyt semmoisiin? Ilmeisesti et tuosta. En ole ikäihmisiin törmännyt. Vanhin, mitä mä tiedän, kuka on tehnyt näitä, niin on jossain 40-50 välillä. Tiedän kyllä, että siis aikuiset, ihan niin kuin varttuneet aikuiset näitä tekevät kyllä, mutta en ihan ikäihmisiä en ole vielä törmännyt. Joo, okei. Okay, tämä on ihan mielenkiintoista. Jos ei kummempaa, niin sitten kiitellään. Yes. Joka on hyvä kohta.